Hei, nopea kiitos. Verkkokauppa.comille saatiin heiltä vähän uusia kamoja tänne studiolle, muun muassa uusi kamera ja uusia valoja, niin haluttiin kiittää heitä. Linkki verkkokauppa.comiin on jakson kuvauksessa. Käykää tsekkaa lisää kamoja sieltä jo käyttöön. Mennään jaksoon. Moi kaikki katsojat ja kuuntelijat. Tervetuloa FutuCastiin. Mun nimi on Isa Krautio, ja no, hypätään suoraan jaksoon. Meillä on tällä kertaa vieraana Konsta Kurikka. Tervetuloa Konsta. Kiitos paljon kunnialla vieraan. Kiitos. Kiitos. Toi oli mutta ensimmäinen kerta, kun kukaan sanoi, kun ei kun ei muuten ole. Presidentti Sauli Niinistö sanoi myös, että olen kunnia olla täällä. Ja mutta hausko kuulla se suut myös. Tervetuloa Konsta. Haluatko antaa pienen esittelyn itse tässä? Kuka sä oot? Konsta Kurikka ja entinen pesäpalloilija ja nyt, nyt lähtenyt tuohon baseball-unelmaa tavoittelemaan ja sillä puolella tavoitteena ammatti, ammattilaisuus kanssa niin kuin, tota, ennen oli pesäpallossa, niin nyt on baseballissa sitten. Me siis puhutaan pesäpallosta ja baseballista tänään öö, varmaan enimmäkseen, mutta ehkä muistakin asioista myös, mitkä liittyy tähän. Tämä on varmaan niin kuin sulle öö, nuorelle öö, ollut iso muutos. Siis jo varmaan hyppy pesäpallosta baseballiin on jonkun jonkunnäköinen hyppy. Öö, vaikka ainakin näin, mä en siis pesiksestä liikkatunteja enempää oikeasti reilusti. Tämä on, on jännä jakso myös sen takia, koska pääsee oppimaan uudesta maailmasta. Mutta tota, mut, mut, onko tämä iso hyppy, tämä baseball hyppy No on kyllä, on silleen, että kaksi eri lajia, vaikka paljon on samaakin lajeissa, niin on se sille aika iso hyppy, että tota, uuteen lajiin ja pitää opetella kaikki uudet niin semmoiset pikkuasiat että pää, tietää, miten peli menee, mutta sitten kaikki tämmöiset pienet asiat ja ö, yksityiskohdat, niin pitää sitten opetella ja tietää uudestaan, niin on siinä aika iso hyppy kyseessä. Jep, ja siis isoin ero ainakin nyt, mikä tulee eka, eka mieleen, on se, että pesiksessä heitetään se pallo ylös, kun taas baseballissa on se jäätävä Tota, heitto, kyllä. se mikä susta tunnetaan. Nyt pakitetaan vähän itse asiassa. Mennään vähän vielä taaksepäin, mennään tarinan alkuun. Öö, mennään, tota, ö, sä perin Mik Juvalta sanoit. Joo, Juvalta. kyllä, Juvalta. Joo, missä itse asiassa mäkin olen käynyt, se on kiva paikka. Öö, mä, ö, sä aloitit neljä vuotiaana pesäpallon. Öö, oliko se vaan että siellä Juvalla se oli niin kuin yksi sä vaan valitsit aika satunnaista, Tämä, oliko sulla mikään syy, miksi oli just erityisesti pesäpallo, miksi? Niin öö, kyllä kyl se on Juvalla ollut yleensä, niin, tai aiemmin varsinkin, niin iso, iso laji, ja, tai iso laji, että sitä on, sitä on, monet kyllä pelannut ja semmoinen ehkä niinku tunnetuin laji Juvalta, että öö, 90-luvulla kuitenkin superpesiksessäkin Juva pelasi ja mm. molemmat enot on pelannut pesistä. Öö, sitten tota, molemmat vanhemmat pelannut pesistä ja kaikki tavallaan suvusta on ollut pesäpallossa jollain tavalla mukana, sitten tota, pappa esim. seurajohtajana ja tälleen, niin mm. kyllä se aika luontainen valinta oli. Ja sitten kun just Enojen ja ve, ö, velipojan kanssa, kun pesistä tuli pelattua pihalla, niin se oli sitten aika luontainen, luontainen lajivalinta siellä Juvan suunnalla. Nois. Miten tota, missä vaiheessa sä tajusit, että sä oot hyvä? Sä siis, sut siis tunnetaan, itse aika moni tietää varmaan ö, sut, ihan niinku tietämättään. Sähän oli tota Lööpeissä muutamaan kertaan tänä vuonna ainakin, ehkä viime, viimeksi, koska sulla on siis, sä saat heittää tosi kovaa. Kyllä tosi, tosi kovaa. Sä heität siis 96, tai sun ennätys oli 96 kilsaa tunnissa, eikö? Ää, etkään, 94 tuo... mailia. mailia, Eli, Just niin, eli 100, 151 kilsaa tunnissa, se on niinku baseballilla paikaltaan heitetty ja pesäpalloa heitin 159 kilsaa tunnissa, eli se on 99 mailia. Mutta sen heitin vauhista, että siinä on aika iso ero, kun heittää vauhille ja ilman vauhtia, että okay. kuinka kova sen pallo saa sitten lähteä kuinka paljon se veikkaa, että mä heittäisin, tai mikä se niin kuinka nopeasti toi on? Mm. Jos mä oon tämmönen niinku, varmaan perus hyvä heittää, en mä tiedä. No tota, vaikea, vaikea arvio ja ehkä niin normaalia ihmistä, mutta, mutta tota, niinku, mikä ei ö, pelaa pesäpalloa siis. Mm. Tarko, täl, tällä tarkoitin Joo, niinku, normaalia pelaa. ihmistä, mutta just se, että <laughs> että tota, ö, no, pesäpallossa, mitähän mä sanoisin, että on keskiarvo. Varmaan joku 130 aika lailla mm. tai alle on keskiarvo kilometreinä. Veikkaan, että jos tuolta kadulta haetaan joku perus, öö, öö, peruskunnassa oleva kaveri, se laitetaan heittämään, niin veikkaan, että se on ehkä no, alle 100 kilsaa tunnissa varmasti se heitto. Että on se kuitenkin niin tekninen, tekninen suoritus, että jos et on hirveästi heitellyt, niin ei se pallo hirmu kovaa käästä sitten lähde. Niin, siinä on varmaan ihan oma tekniikka, joka lähtee lantiosta ja jaloista ja whatever, ihan koko kroppa mukana siinä niin Kyllä. jutussa. Okay. Olisi muuten hauska muuta. Voidaanko me tämän jakson aikana tai jälkeen, voitko opettaa tekniikkaa? Joo, voi vähän vähän tekniikkaa läpi, joo. Jo. Itse asiassa se olisi hauskaa. Otetaan se kohta, mutta jutellaan aika vähän vielä tota, siitä, että et, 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 niin et, sun taustasta sen verran, että niin missä vaiheessa... Um, juttuhan on siis nyt se, Kai, että su, sä heität niin kovaa, että, että, MLB, Major League Baseball, on herännyt öö, ja kiinnostunut ja ollut se, että oho, tää konsta heittää aika kovaa, että tää saattaisi kiinnostaa meitä. Ja, ja tää on kai ensimmäinen kerta, kun tää öö, silta superpesiksen tai pesäpallon ja baseballin välillä, MLBn välillä on näin konkreettinen tai näin lyhyt. Että niinku tullut lähem, sitä ensimmäistä kertaa, kun suomalainen pelaa MLBssä kuin kukaan muu. Ja tässä on yksi ihminen, Troy Williams, joka on aika oleellinen osa tätä. Miten tämä koko homma lähti? Kyllä, kyllä joo, että Troinkaan se tavallaan avasi kaikki nämä tiet, mitä tähän mennessä on auennut, että tota, kävin siellä Heideheimissa keväällä ja pääsin sitten Bundes, Bundesliigaan pelaamaan yhden matsin tai syöttämään, syöttämään hetken siinä yhdessä matsissa ja treenaamaan tota -jengin mukana, niin sekin oli jo hyvä semmoinen alkuraapasu tavallaan. Baseballia siis. Niin, Mennään baseballia kyllä. kyllä. Ja tota, se oli semmoinen hyvä alkuraapasu tavallaan, että aloitti baseball-uran niin tuolla heti Saksan Bundesliigassa, mikä on Saksan pääsarja, että et tota, ihan hauska sattuma sille. Niin, ja siis kuulemma senkin sisällä tää on kaikki vaan asioita, mitä mä sain tietää eilen, kun mä luin tästä. Että mä en, mä en ole ihan varma, varmaksena kaikki oikein, mutta tää niin nimenomaan Heidelheim on aika kova myös Bundesliigassa. Kyllä joo, ne on voittanut useita mestaruuksia siellä, että siellä on kyllä hyvää jengiä. Sillenkin oli hyvä treenata niiden mukana, että oli semmoisia syöttäjiä, keneltä sai tosi hyviä vinkkejä sitten Troin, troin oppejen lisäksi. Okei, okay. eli siis tota... Ja nyt sä oot pelannut siis baseballia muutaman kerran, niin kuinka iso se ero oli, että mitkä on ne suurimmat asiat, mitä sä joudut itse miettimään? Sähän oot siis, sun roolihan on täysin erilainen baseballissa, eikö vaan, koska sä oot Kyllä. heittäjä. Joo. Et no, varmaan isoimmat on semmoset, niinku just mitä sanoin, noin pikkuasiat, että semmoiset tavallaan pienet ö, lajin, lajin, säännöt tai semmoiset niin – pienet tekniset säännöt, mitä esi mm. baseballissa on, että se syöttäjätoimintakin toimintakin on hyvin rajoitettu, että, että sitten kun otat se asennon siihen, niin hirveästi saa heilua, vaan sitten pitää se heitto lähteä saman tien ja, ja semmoinen kaikkia. Se, se ehkä yksi iso ero pesäpalloon, niin se tempo on niin hidas, että aina otetaan se lyöjä valmiiksi, kun pesäpallossa taas koko ajan tapahtuu, mm. niin se on tavallaan koko ajan se, että, että siihen yksittäiseen tilanteeseen – saat aina valmistautua tavallaan uudestaan, mikä on silleen myös hyvä, että saat aina sen miettiä hetken, että no niin, nyt tehdään näin ja sitten taas lähtee se suoritus. Mm. Niin siinä, siinä, on varmaan niin semmoiset isoimmat erot kautta ö, haasteet, mitä tuossa tulee, kun menee pelaamaan baseballia nyt enemmänkin. Just niin. Siis sehän on se ehkä legendaarisin siis niin kuin tilanne baseball-pelissä, ainakin mikä muu tulee mielikuvana heti mieleen, on se, että sulla on se heittäjä, että sulla on se siis toinen ihminen, jolla on se tota, maila, joka lataa ja kat seuraa tarkasti sitä niin kuin heittäjän, tota, heittäjän liikkeitä. Ja sitten sulla on se tyyppi, joka nappaa mm, sinä sen, ketsäriä, ketsäriä. Ja, niin, tota, Mä sanoin just sanan kätseri hikaa, kun mä tietäisin, mitä se tarkoittaa. Ja sit, että joo, joo, kyllä, just, just nimenomaan se. <laughs> Ei, mutta tota, ja, ja, siis ihan legendaarinen tämmöinen niin mielikuva, mikä mun tulee mieleen. Ja, niin mikä on, mitä siinä tilanteessa oikeasti tapahtuu? Mikä on se ajatus, mihin heittäjän pitää osuu ja, ja, mikä on se dynamiikka siinä tilanteessa sun ja heittäjän välillä? Öö, no se on, se on siis, siis, sillehän se menee, että tota, lyöjä, lyöjä, tai siis, syöttäjä katsoo ensin, että kätseri näyttää sille, eli se sieppari, joka on siinä takana, niin merkit, minkälainen syöttö, syöttö, sitten syötetään ja ö, tietysti... Ai se ö, päättää. Joo, tai syöttäjä sen loppujen lopuksi päättää, niin. että voi, voi niin vaihtaa sitä, mutta sen ketserin vähän niin käydään läpi siinä niin semmoisilla käsimerkeillä, että mitä syötetään. Sitten tota, niin nyöketään, että selvä homma ja otetaan asento siihen ja sitten heitetään ja lyö koittaa osua. Että se on, se on niinku, äh, äh, tykkään tuosta lajista si siinäkin, että siinä on niin paljon se lyö vastaan syöttäjä. Mm. Et vielä enemmän kuin pesiksessä. Kun pesiksessä kuitenkin, niin äh, superpesiksessä, niin aina osutaan kuitenkin. Mutta tuolla baseballissa niin parhaat lyötkin, niin ne ei osu läheskään joka kerta. Et se on niin, niin tärkeä se syöttäjän rooli tavallaan. Ja sitten kun kysyit, että mihin pitää heittää, niin siinä on se strike zone. Eli, eli tota, se on sen kotipesän levyinen alue. Eli suunnilleen, mitä mä sanoisin, että se on joku 40 senttiä ehkä leveä. Ja tota, sitten korkeus on se määrittyy vähän lyöjän mukaan, että mikä se korkeus on. Mutta siihen pitää, pitää osua pallo. Ja sitten tuomari on siinä takana ja se tuomitsee ne syötöt sitten. Samalla kuin pesiksissäkin on syöttötuomari, niin siinäkin on tuomari, että se katsoo, että onko se oikea vai väärä. Just niin. Ja onko se catcheri, mikä sen rooli on muuta kuin ottaa se pallo kiinni ja sitten vähän suunnitella sun kanssa? Pitääkö sen saada pallo kiinni? No joo, se on, se on niin kuin on iso rooli, että jos tulee niinku pikkusen pikkusen vääriä syöttöjä, niin ne sitten koittaa saada näyttämään sen tavalla, että se on oikea. Okay. Ja sitten jos eteniöitä menee karkaan niin heti kun heitetään, niin sittenhän niiden pitää koittaa polttaa ja heittää mahdollisimman nopeasti pesälle se pallo. Just niin, niinpä. ja sitten on, niillä on niinku kova rooli, kun kotipesäkilpoja tulee, että kotia juoksee kaveri, niin niiden pitää mennä siihen ja koskea sitä kaveria. Ja välillä tulee isoja törmäyksiäkin, että sieltä tulee joku satakiloinen kaveri juoksee täysillä sitä päin ja sen pitää vaan periaatteessa seistä tiellä, että siitä saadaan palo kotiin. Toi on muuten baseballissa yksi juttu, siellä oli siis niinku tämmöinen niin steroidihommakin käynnissä joskus 90-luvulla ja mä en muista milloin oli nämä, tota, mä niiden nimiä, mutta oli tämä yksi tyyppi, Olisikohan Soussa yksi näitä isommissa, ihan jäätävän kokoisia tyyppejä. Jou. Baseballissa. Siis se ihan semmosia jenkkifutiksen pelaajan kokoisia tyyppejä. Mutta se on varmaan se, että siinäkin se voima, se niinku raaka voima auttaa aika paljon. Räjähdysvoima. Joo, niin ky kyllä se, kyl se, niin se pesäpalloon verrattuna niin siinä esim lyönnissä mm -hmm. niin on tosi iso ero, että tavallaan baseballissa tosiaan sillä voimalla on isoin merkitys. Totta kai pitää olla tekniikka, ajoitus, kaikki nämä kunnossa. Sitten loppujen lopuksi, että kuka lyö pisimmälle, niin se, kello on oikeasti jerkkua ja massaa takana, että sitä lyö sitä palloa. Että mm. Se on kuitenkin paljon painavampi se maila ja tälleen, niin, niin, niin se vaatii enemmän voimaa ja ei niin paljon vipuvarsia kuin esim. pesäpallossa. Että tota, siellä pes pesiksessä niin kuin niillä vipuvarsilla ja hyvillä liikeradoilla on vielä isompi merkitys, niin kuin, että kuinka kovaa lyöt versus sitten baseball. Kyllä. Tämä kaikki tavallaan pistää miettimään, että kun sä oot nyt 20-vuotias ja ö, sä oot jutellut tämän, sä oot käynyt Saksassa ja kerroit, että sulla on Espanjan matka tulos tässä. Nyt me talvikaudelle pelaa sinne tota baseballia ja, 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 sä oot nyt tässä mukana tässä tota, ö, jollain tavalla siis lain siirtyminen tapahtuu tietysti ensiksi Kyllä. ja sitten MLB seuraa tai onko se Troy erityisesti, joka seuraa sua mm. ö, et seuraa sun kehitystä, että olisiko tässä niin kun, lopullista, niin onko tässä lopullinen tarvittava siihen MLB-hyppyyn, mikä mm. on sulle, niin kun, sulla, ihan selkeästi tavoitteena. Kyllä. Niin, niin tota, ö, tulee jotenkin mieleen, että et miten sä oot ensimmäinen suomalainen, jos täällä kuitenkin on pesistä ollut jo aika kauan? Onko ne, vaan niin, la, ne laitin niin erilaisia tai onko täällä ollut joku? Niin, no mikä, niin, avoin kysymys. No, mikä se on? O, mä veikkaan, että semmoinen, että esim. 2015 Troi kävi täällä mm. Itä-Länsissä mittaa tuloksia ja silloinkin heitettiin kovia, kovia tuloksia, mutta tota, kaikki on ollut vähän niin kuin liian vanhoja tavallaan sille siihen hommaan. Et mäkin olen, mä mäkin olen ihan siinä ja siinä, että ö, riittääkö tavallaan munkaan nuoruus enää siihen. Se 20. Niin. Mm. Että, että jos 20. jos, mä voisin valita, niin mä ottaisin mielelläni ö, aikaa pari vuotta taaksepäin ja Jatkasin tätä hommaa, että tota, et tota, se, on, se on tosi iso asia, että kuitenkin pitää oppia uusi laji, pitää oppia kaikki sen, tai niinku syöttämisenkään, kun se ei riitä, että sä heität pelkästään kovaa, että sit pitää osata heittää niitä kierteitä ja oppia tavallaan se öö, pelityyli sun muut, niin, niin se ottaa aikansa. ja, ja, ja Tässä itsekin niin ihan viimeisiä hetkiä oli mahdollista lähteä tähän hommaan, että esim. vuoden päästä, niin olisi taas ollut todella paljon vaikeampaa. Mm. Et veikkaan, että se on niinku syy. Ja sitten just näille tavallaan vähän vanhemmille kavereille, ketkä olisi voinut vaikka Eurooppaan lähteäkin pelaamaan, niin perheet sun muut Suomessa ja kuitenkin hyvää palkkaa, huippupelaajat saa pesiksestäkin, niin ei sitten ole tehnyt mieli lähteä, lähteä niin. sitä hakemaan. Okei. Okay. Tota, mikä se, äh, baseball siis on Euroopassa kuitenkin jonkun kokonen laji, onko jos ei Suomesta, niin onko kuitenkin Euroopasta lähtenyt MLB ennen niin kuin on, joo. on on, kyllä. Että, tota, tällä hetkellä itse asiassa Saksasta pelaa, pelaa yksi kaveri MLB, ja olisiko Liettuasta vai Latviastakin on yksi, yksi kaveri MLB, ja sitten taitaa espanjalaisia olla jonkun verran. Ja tälle, että on siellä jonkun verran on eurooppalaisia, mutta, mutta pääasiassa niin, öö, pohjois- ja eteläamerikkalaisia ja sitten tuolta Korea- ja Japanin suunnalta mm. joitakin pelaajia. Mitä mieltä sä oot? Pitäisikö Suomen luopua pesiksestä täysin ja keskittyä baseballiin ja pelata isojen poikien liigoissa? Ei, ne, ei ehkä kuitenkaan, että kuitenkin kansallispeli ja niin, täällä kyllä. aina ollaan pelattu sitä tavallaan, niin ei missään nimessä, että nyt, nyt mitä on baseball ja pesäpalloliitto tekee yhteistyötä, niin se on mun mielestä hyvä juttu, että koitetaan yhdistää näitä lajeja ja tavallaan sinne junnuportaalle antaa myös mahdollisuus sitten, että jos haluaa lähteä suuntautumaan baseballiin, niin voi lähteä myös sitä polkua tavoittelemaan ja itse kyllä haluan olla osa sitä projektia myöskin oma urani ohella, että pääsee auttamaan muitakin suomalaisia nuoria siinä, että urapolkua voi lähteä tavoittelemaan tuonne rapakon taaksekin. Niin, paljon rakentavampi näkökulma tai lähtökohta, lähestymistapa toi, että miksi ne poissulkisi toisensa. Nämä voi Niinpä. vaan päinvastoin rakentaa Kyllä. päälle. Kyllä. Tota, missä vaiheessa sä itse tajusit silloin joskus nuorempana, että sä oot aika hyvä tässä? No varmaan, no, varmaan e, kautta e D junnuissa, että mitä silloin ollaan joku 12-13-vuotiaita – et varmaan silloin, silloin tajus silleen, että erottu, erottu massasta ja, ja heitti kuitenkin sen verran kovaa, että se oli semmoinen oikeasti kunnon pelote. pelote ja ei hirveästi niin kuin tullut sitten lyöntejä, kun tietti tavallaan, että heittää niin kovaa ja tälleen. Et varmaan silloin, silloin huomasi sen pesiksen puolella, että tässä laissa on aika hyvä. Miten sen huomaa pesiksessä muuten, jos, jos tota, missä tilanteissa heität, tämä on tyhmä kysymys varmaan, mutta missä, tilanteissa huomaat sen, että sun heitto on hyvä, koska se, tota, se, se, se startti alku, se ensimmäinen hmm. hetki tapahtuma pelissä tai kierroksella on, on se, että ylös, hmm. eikä niin kuin baseballissa. niin missä, hmm. niin. No se on, sen voi aika monessa tilanteessa huomata, että sitten jos Mäkin olen etukentällä pelannut, niin jos tulee joku hyvä, hyvä näpy siihen etukentälle, kiertävä näpy ja periaatteessa ei pitäisi enää saada tehtyä paloa, niin sitten teetkin huippusuorituksia se kaveri palaa tai sitten polttolinjassa, jos tulee joku niin, ä, hyvä lyönti ja siellä on huippu eteniä menossa ja saat just, ja just sen poltettua, niin ne on tavallaan semmoisia suorituksia, että niihin ei pysty, kun ne ihan kellä on huippukäsi ja muutenkin huippu räjähtävät ominaisuudet, että pystyy tekemään semmoisia suorituksia. Joo, niinpä, just niin. Totta kai siinähän myös heitellään palloa, joo. Tuli. Kyllä. Joo, kyllä. Miks tota, miksi heittäjät saa kaiken kunnen? Eikö se niin kuin kiinniottaminen ole kans, niin kuin tosi vaikeaa? No, no, Se, sen ei, ei pitäisi olla huipulla vaikeaa, mutta kyllä se, kyllä se, välillä on, jos niin kuin, jos kovimmat heittäjätkin linkoaa sitä palloa lähemmäs 160 tai 100, 150, 160 väliin ja se tulee jalkoihin täysillä, niin ja pikku se on kulunut tekonurmi siitä, niin se ei välttämättä pomppaa aina samanlain, niin on sekin vaikeaa, mutta tota, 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 kyllä se palo, palon tekijä yleensä sen kunnian saa, että mm. se, kenen käestä se pallo on lähtenyt. Kova. Mutta sulla on siis, täh tähän on. Ähm... Kaikki on varmaan sanonut nämä asiat sulle sata kertaa, ja sitten sulla on varmasti toivottavasti itse asiassa Juho, joka on kuuntelee podcastia, mikä on tosi siisti juttu. Terkku Juholle vaan, ja kiitos, että hoiti tämän tota, tai että otti yhteyttä, tuli tänne. mutta tota, Varmasti moni ihminen ympärillä myös, joka vähän rauhoittaa tilannetta, koska on tämä aika iso ö, siirtymä, ja sulla on niinku isot, ei puhuta edes vaan haaveista, vaan siis tavoitteista. Kyllä. Niin, tota, ja, ja, ja se juttuhan siinä on se, että tämä. Että tätä ei ole tapahtunut ennen, mm. jos tämä freimataan sille, että suomalainen menee MLB, niin sitä Kyllä. ei ole ikinä tapahtunut ennen. Niin se vähän, sä oot jollain tavalla uranuurtaja öö, ja, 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 ensimmäistä kertaa, niin minkälaista, onks tämä iso hetki, sä oot kuitenkin vaan 20. Mä tiedän, että MLB mielestä saatat olla jo niinku nuoru, nuoruutessa niinku tota, aurinkolaskussa, mutta en mä mm. nyt sanoisi, sä oot tosi nuori tyyppi. Kyllä. On ja onhan tämä niin iso, iso, askel uralla, uralla, ja ihan koko elämässäkin, mm, että, niin. että, tavallaan nyt lähden Eurooppaan pelaamaan ja tänne jää perheet ja ystävät ja kaikki, niin tota, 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 onhan se sille iso askel, mutta, mutta, se, että jos, jos haluaa jotain suurta tavoitella, niin sit pitää myös pystyä luopumaan asioista ja, ja tehdä vähän niin kuin, tehdä uhrauksia sen eteen, sen uransa, niin niin, niin, Nyt sitten. Tai mitä on sanonutkin, että niin kauan vedetään, kunnes lepu, liputetaan ulos radalta, niin tässä käännetään kaikki kivet sen, sen eteen, että tämä unelma toteutuisi. Mm. Ja onko se, ollut, tota, se ollut, ollut paljon paineita tästä? Tai asettaisitko itsellesi paineita tästä? No kyllä silleen, sille, että tota, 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 on vaikka vaikka tota, nimenomaan vaikka tavallaan todennäköisyydet prosentit on vastaa it itteeni vastaa, että että se on, että mä en ikinä pelaa MLBssä niin kuin tilastojen valossa. Niin, mutta mut sitten, niin. Niin, mut sitten jos multa kysytään, niin mä oon kyllä sitä mieltä, että jos jotain, jotain tarpeeksi tahtoo ja tarpeeksi tekee hommia se eteen, niin se voi toteutua, niin, niin tota, tietyllä tapaa ehkä vähän kannan paineita, mutta – mutta tota, sitten jos miettii, että kukaan ei ole ennen yrittänyt tätä, niin se so, on, vaikka tämä ei maaliin asti menisi ja pelaisi vaikka viisi vuotta jossain muuallakin kuin MLBssä. kovia sarjoja on myös muualla maailmassa, baseball sen verran iso laji ja, ja sitten jos vaikka joutuisi palaamaan pesikseenkin, niin en mä sitä pidä niin silleen isona epäonnistumisena, että mm. jos niin käy, niin sitten käy, mutta tätä hommaa vedetään niin kauan, kunnes liputetaan ulos radalta. Jep, hyvä. Siis se vaikuttaa tosi itsevarmalta ja varmaan ootkin. Mutta mut, tota, se on, onko vaikeaa hahmottaa, se puhuit todennäköisyyksissä tilastojen valoissa, mikä loppujen lopuksi tietysti siis todellisuudessahan ei liity mitenkään suhun. Hmm. Jos sit katsotaan sitä sun polkua lopulta, mitä se, mikä se tulee olemaan, sehän Kyllä. tulee vaan määrittymään sen mukaan, että miten asiat menee just sun osalta. Kyllä. Niin onko vaikeaa... Onko vaikeaa jotenkin pitää semmoista itsevarmuutta, tämmöistä itsetietoisuutta siitä, että missä vaiheessa mä oon, onks mä tarpeeksi hyvä urheilija, onks mä tarpeeksi lahjakas tai onko mulla tää, ja tää yksityiskohta kunnossa tämän siirtymisen suhteen, onks, tämä niinku vaan, että näitä ei, yritä ajatella, näitä ei ajatella, vaan päivä kerrallaan treenataan vaan kovempaa ja mikä on se öö, no et, En ehkä tolleen ajattele, että enemmänkin just jos on jotain, öö, tekniikan puolella jotain vähän kehitettävää sun muuta, niin se tulee sitten niissä treeneissä ja en mä ajattelen, että se olisi niin kuin, äh, silleen esteenä tälle uralle, että enemmänkin hidasteena ne, niin just ne just tavallaan äh, haasteet sun muut, mitä, mitä tulee, että et, et just en, en liikaa itse perusta mihinkään tilastoihin sun muihin, että jos ei oo ikinä pelannut tai tälleen, niin ei voi, voi tulla koskaan, koska se on loppujen lopuksi kuitenkin kiinni siitä, että miten sä, miten sä, hoidat hommat ja kuinka hyvin sä treenaat. Ja tavallaan, jos sä haluat jotain oppia ja teet hommia sen eteen, niin kyllä sä se homma opit. Hmm. Et tota, kyllä mulla on kova luotto tähän hommaan, että tämä vielä päätyy asti. Hyvä. Mikä, mikä sun niinku rutiini on? Mikä sun, mitä sä teet päivittäin? No aamulla aamupalat syön siinä ja sitten lähden treenaamaan ja, ja sitten päivällä vähän noita ö, yhteistyöhommia, somehommia ja sitten taas illalla toinen treeni, vähän pidempi treeni sitten ja sitten chillaillaan ilta ja käydään nukkumaan ja toistetaan sitä, että... Ja onko tämä seitsemän päivää viikossa? Ö, no kyllä mä pyrin joka viikko yhden niin lepopäivän pitämään, että et sitten saa ajatuksiakin muualle ja saa rauhoituttua ja sitten on taas fressinä uuteen viikkoon. Hmm. Viikko, että tota, mutta kyllä niin kuin yksi osa, mihin nyt on enemmän ruvennut panostamaan myös, niin tuo ravintopuoli, että siihen otin ammattilaisen neuvomaan, koska se on kuitenkin iso osa sitä jaksamista ja sitten just sitä rutiinia, että se on seitsemän päivää viikossa, koska, koska sitten taas ö, mitä tavallaan paremm, paremmin jaksat ja nukut paremmin, niin sitä freshimpänä olet ja sitä enemmän opit ja sitä kautta niin treeninkin tarttuu paremmin kroppaan. Just niin. Mikä on sun, mikä, mikä ruokavalio sulla on? Miten huippuureilää syö? No siis ö, nyt mihin, mihin pyritään, niin että tulee syötyä niin kuin tarpeeksi useasti päivässä, että sitten tarpeeksi tiheeseen tahtiin. Mm -hmm. Että tavallaan ö, ei tule syötyä kerralla liikaa, jota niin kuin ehkä ennen, ennen tuli enemmän tehtyä, että tavallaan aamupalan jälkeen seuraava oli lounas ja sitten lounaalla tuli syötyä niin paljon, että Rupesi väsyttämään ja sitten taas on haastavampaa latautua siihen treeniin, vaikka nyt totta kai aina mennään treenaamaan, vaikka miten Väsyttäs niin. silleen, että jos, jos se on semmoista niin kuin normaalia väsymystä eikä, eikä mitään niin kuin isompaa, niin mutta mut on se helpompi treenata, kun koko ajan semmoinen fressi fiilis ja, ja tavallaan ei väsytä, vaan oot koko ajan fressi ja virkeä, niin sitten treenikin on paljon helpompi tehdä ja ei tarvii niin paljon miettiä niitä asioita, vaan se tulee tavallaan sen mukana vaan kun tekee. Kyllä. Mitä sitten tota sun, äh, minkälaista sun treeni on? Mitä sä, sulla on siis varmaan pesistreenejä tai baseball-treeni ja varmaan koko ajan. Äh, tai sit ei, niin mitä, mitä sä treenaat? Äh, no aamuisin yleensä se tota näissä treeni, treenihommissakin mennään hyvin pitkälti tuon käden, heittokäden ja heittokunnon mukaan, että mikä se on päivittäin, mutta ö, aamupäivisin yleensä keskityn fysiikkaan ja tuohon tekniikkapuoleen, että siihen, siihen, tulee nyt keskityttyä. Se on niin tärkeä osa, osa tota hommaa sitten iltapäivisin pietää hei, tai pian heittotreenin ja siihen mukaan pikkusen liikkuvuutta ja tämmöistä kädehuoltoakin. Ja sitten Niinä aamuina kun on voimapäivät, niin sitten keskitetään että ja sitä ennen tehdään niin kroppahuoltoa, että, että kroppa palautuu ja pysyy hyvässä kunnossa, että pystyy sitten treenaamaan isoja määriä. Niin tota, semmoista, semmoista, että heittotreenien yhteydessä yleensä on myös juoksemista, että semmoinen kolmesta neljään kovaa heittotreeniä voi viikossa tehdä, hmm. että käsi pysyy sitten kuitenkin kunnossa mutta joka päivä pyritään heittämään vähän, että et tavallaan sinne tulee myös sitä kestävyyttä, että joka päivä ei tarvitse olla semmoista, että viskotaan täysillä, vaan että tulee sitä heittoliikettä tavallaan koko ajan ja se, se niinku tulee koko ajan toistoja. Toistoja nimenomaan. Kyllä. Niin ehkä joo. Ja ruostuuksiin helposti, jos olisi päivä tai kaksi paussia. Tai... Ei, se, ei, se, muutamassa päivässä, päivässä ruostu, mutta, mutta tota, kyllä sitten jos pari päivää pidät taukoa, niin kyllä se ehkä sitten muistuttaa se käsi niin kuin siitä, jos heität sitten rupeaa taas riuhtamaan täysillä seuraavana päivänä ja heität vähän kierteitä, niin kyllä se eri tavalla menee jumi, että sen takia pyrkii, pyrkii heittämään tietyn määrän joka päivä. Et välillä, välillä pitää vähän jarrutella itselle, että jos on vähän palauttavampi päivä ja tuntuukin, että he, he, käsi on hyvässä kunnossa, niin tulee sitten heit, heitettyä vähän kovempaa ja okay. enemmän kierteitä ja ja tavallaan innostuu liikaa, koska se on aina ollut itselle intohimoa se heittäminen, niin siitä helposti innostuu liikaa. Niin sä tykkäät heittää? kun. Joo. joo kyllä. Joo. Et, et pienestä pitää tullut kaikkea mahdollista heiteltyä, että le leppäkeihäitä ja kiviä ja pe pesäpalloa ja petankipalloa ja mitä tahansa, niin se on ollut kyllä aina itselle semmoinen intohimo. Siis se heittämistilanne, kun me puhuttiin siitä fyysisestä puolesta ja siinä sehän on, käydään läpi se tekniikka, se olisi tosi jännää että tietää, Joo. että se oikeasti tehdään ja että miksi esimerkiksi nostetaan toista polvea ennen kuin mm. lataa joka, joka näyttää vähän semmoisen, että onko toi nyt pakko tehdä, mutta varmaan mm. silti on joku merkitys siinä heittoli, heittoliikkeessä. Mutta mut tota, se, se on jännä, koska, ja sanon, jos mä oon väärässä, mutta baseball-heitto on aika, tota, se on enemmän, satasen sprintti kuin semmoinen tota, kun, kun esim. futispelaajan, paljon niin pienemmän marginaalin suoritus. Sulla on niin kuin yksi aika Ö, samankaltainen suoritus, jonka sä teet joka kerta su suhteellisesti. on pienet marginaalit, pienet erot, pienet semmoset tosi niin varmaan pitää keskittyä tosi paljon. Minkälaiset, minkälainen se henkinen puoli on? Ja minkälaisessa tilassa pitää olla, että saa niin kuin heiton heitettyä tosi hyvin? Onko semmoista hyperkeskittymistä vai semmoista, että niinku antaa vaan olla ja sitten antaa sen tapahtua? No nimenomaan se just, että se pitäisi olla silleen, että antaa vaan olla ja antaa sen tapahtua, että mm. nyt mitä on mitä on itse pelannut näitä muutamia pelejä, niin huomannut kyllä itsestäkin, että ei ole saanut läheskään kaikkea irti, kun on joutunut liikaa miettimään, että mm -hmm. et mitä sä teet ja keskittynyt ehkä liikaakin siihen hommaan, että sehän on siis, öö, no totta kai tosi, tosi, kova fokus pitää olla siinä, että mitä heität ja miten heität, mutta sitten kuitenkin se pitäisi tulla vaan silleen, että no niin, selvä homma. Ja, ja mm -hmm. se, on, se on hyvin pitkälti, se on mitä itse käytän ja käyttää tosi moni muukin syöttejä, niin tavallaan kun otat sen asennon, niin syvää hengitys. Ja sitten kun hengität ulos, niin silloin tiedät, että no niin, nyt, nyt lähdetään ja nyt tehdään tämä homma ja heitetään hmm. se kaveri pihalle siitä. Niin, niin, niin tota semmonen ja sitten jos, jos tuon fyysiseen puoleen miettii, niin se on kuitenkin tosi paljon, kun siitä kummulta heitetään, niin se on niin paljon kaikesta muustakin kuin siitä kädestä. Mm. Tavallaan versus, kun heitetään tasamaalta, koska se on vähän alamäki, niin siinä pitää olla jalat tosi vahvassa kunnossa ja keskivartalo, että se paketti pysyy kasassa ja saa kaiken irti siitä heitosta. Se on itsellä tällä hetkellä se isoin kehityskohtakin tässä hommassa. Just, okei. Okay. Tota, oi, mikki suunnetään. Öö, onko siinä vähän semmoista, niin kuin, kuinka paljon se on semmoista niin mindgamea sen lyöjän kanssa sen heitto, heiton aikana. Onhan se, onha se, tosi paljon, että tavallaan pitää ajatella, ajatella niinku sen lyöjän näkökulmasta, että mitä se ehkä ajattelee, että sä syötät, minkälaisen syötö, millä kierteellä ja tälleen, niin onhan se, onhan se niinku lyöjä ja syöttäjän välinen kamppailu hmm. se homma, että et si siinä, siinä niin vähän tulee semmoisia Tavallaan ulkopelaajille lyöntejä ve verrattuna vaikka pesikseen. että pesiksessä kuitenkin vaikka lukkari syöttää, no ellei nyt taktista väärää syötä, että jos se syöttää lautaselle, niin sieltä jonkunlainen lyönti tulee ja sitten se vastuu tavallaan siirtyy ulkokentälle. Kun taas baseballissa se syöttäjä pystyy niin paljon enemmän vaikuttamaan siihen, että osuuko se lyö vai ei. Okei. Okay. Mä oon tosi ylpeä, että mä tajusin just, mitä sä sanoit. Joo. tosi <totosiaan> Toivottavasti kuunteleekin tajus, jos te ette, niin pesiksen säännöt löytyy jostain varmaan googlettavalla. Joo. <totosiaan> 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 Mutta vaan hauskaa. Tota, ähm, ähm, mit, se on, Nyt kun sä oot pelannut siellä Saksassa ja jatkat tätä, niin, niin äh, kuinka, mikä tämä matka sinne MLB. Miltä, se, miltä se, todennäköisesti näyttäisi sun mielestä? Mitkä, sun tavoitteet tai tämmöiset etapit on ennen kuin sä oot soitunut, että hei nyt mä halutaan sut tänne tota, trading campiin tai minne ikinä? No nyt ainakin vuosi menee Euroopassa hyvin todennäköisesti. Sitten tota, en syksynä katsotaan mikä on tilanne ja, ja tota, sitten jos, jos olisi mahdollista lähteä vaikka jenkkeihin pelaamaan jotain vähän alempaakin sarjaa, niin se on yksi vaihtoehto, tai sitten lähtee muualle johonkin ammattilaisliigaan pelaamaan esim. Tai, tai sitten pelata vielä Euroopassa. Että tavallaan kyllä tässä varmaan pari vuotta menee ennen kuin tota, pääsee niin kuin, äh, jenkkeihin näyttämään. Mm. Tai no toivottavasti ei, mutta toivottavasti pääsee nopeammin. Mutta uskon, että pari vuotta pitää, pitää vielä kasvaa ennen kuin sinne pääsee. Sitten siellä, siellä se prosessi, mikä on, niin niin, niin, siihenkin menee jokunen vuosi ennen kuin on sitten valmis siihen ihan, ihan kaikkein kovimpaan liikaa. Että se voi olla, että vaikka sinne sai näissä sopimuksen jossain vaiheessa, niin se voi olla, että pari kolmekin vuotta pelataan farmissa ennen kuin sitten päästään sinne itse Major Leagueen. niin, niin, mm. niin, tuota, vaikea kyllä vielä nähdä, että missä vaiheessa se on, mutta, mutta tota, kyllä siihen varmaan semmoinen 5-6 vuotta menee, 4-5-6 vuotta mä oon sanonutkin, että Siihen todennäköisesti menee Kyllä. ennen kuin siellä ollaan. Siinä vaiheessa ehtii jo tehdä aika paljon, aika ehtii oppia. Ja ehtii ainakin tehdä niin paljon, ettei se sit jää jälkeenpäin harmittamaan, ettei yrittänyt tai tehnyt tarpeeksi. Et kysy varmaan Kyllä. ainakin. Joo. Ja se, joo. Öö, mi, mitkä maat... O, sitä siis, niin mä mietin sitä, että on tasoero tai sen hahmottaminen, että niin kuin, koska sä vaikutat kuitenkin, sä oot tällä hetkellä varmaankin Suomen niin kuin paras heittäjä, niin. Niin tota, niin, joka on varmaan aika kova juttu, aika todella kova juttu, mm -hmm. niin kuin jo itsessään. Mutta sitten se tasoero, jos puhutaan siitä, että suu vielä 4-5 vuotta ehkä Amerikkaan. Mä tiedän, mm. että on myös sitä, että ei, ei liikaa... Ö, maalalle mitään ennen kuin se on tapahtunut, mutta kuitenkin, että mikä se tasoero on, kuinka kovemmassa, kuinka kovemmasta paikasta sä kilpailet, jos sä oot esim. farmissa pelaamassa pelipaikasta siellä niinku ihan ylimmissä Onhan se todella kova kilpailu, että et, tota, Katoinko oikein, kun katsoin jostain, että 1500 Major League-pelaajaa on tällä hetkellä. Eli 1500 ammattilaista pelaa siellä sarjassa. Hmm. Ja siellä kuitenkin pelaa vaan parhaista parhaat. Et, et sinne, sinne valitaan vaan ne, ketkä on siinä omalla osa-alueellaan kaikkein parhaita. Maailman, eikö niin, vaan? Ei niin, ole mitään niin, muuta maailma. liigaa maailmassa. mikä niin, on, niin kuin, Ei jo. ole kovempaa liigaa olemassa. Niin tota, kyllä se, silleen, se on kovaa se kilpailu. Ja just, just se, että et, et sitten se pelkkä fastballi ei riitä. Et vaikka mä heittäisin yli sata mailia, niin se pelkkä fastballi ei riitä. että pitää osata syöttää muutakin. Ja, ja, ja niitä, niitä, koittaa nyt niin kehittää niitä muitakin osa-alueita tässä samalla. Toki pitää se fastballi se isoin vahvuus hyvänä, mutta sitten kehittää muitakin heittoja itselleen. Että et sitten on valinnan varaa, että mitä milloinkin tekee siinä kummulla ja mitä milloinkin syöttää. Niin tämä fastball on siis, että heittää vaan tosi nopeasti Joo. ja suoraan. Ja se on niin kuin sä, me tiedetään jos sun numerot, niin ne on aika kovia. Mm. Mutta sitten on, mä oon kuullut curveball kans. Joo. Ja se on tavallaan myös, myös, sitä sanotaan myös haastatteluissa, curveball mm. question. Mm. Semmon, että jos, jos, ei näe, mistä se tulee. Tota, minkälainen se on? Mikä, onko sul, sul ei vielä siis ihan ehkä hanskassa se tekniikka? Tai, tai siis varmaan on jollain tavalla, mutta siis ei MLB. Ei, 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 ei missään nimessä. Ja itse sen harjoittelunkin jätin vähän niin pois. Okay. pois että tota, se ei ole ehkä itselle semmoinen luontainen, syöttö, että enemmän tuohon slider-puoleen lähin Mikä se on? sitä ke kehittämään. Eli se kiertää sivulle. Eli jos heität oikealla kädellä, niin se kiertää vasemmalle ja jos heität vasurilla, niin oikealle. Et se, on, se on ehkä itselle, itselle luontaisempi, luontaisempi, koska se on niin enemmän fastballin, fastballin tapainen kuin taas sitten curveball. Että, joka on sitten kierto tavallaan. Niin, jotenkin. tai se on niin ylhäältä putoo alas. Et, et, se on niin kun menee ylhäältä alas, Ja okay. sitten menee siitä sivulle vaan. Sivulle okay. alas, ehkä niin sivulle alas pikkusen. Niin, niin se on ehkä, se, tai se on itselle luontaisempi, kun sitä on nyt reenannut, niin just, just. se on helpompi itsellä heittää. Kuka on tällä hetkellä paras heittäjä maailmassa? Oh. Vaikea kysymys. Sun lemppari. Mutta tota, idoli? No, Garrett Cole pelaa Jankisi. Yankeesi niin se on kyllä kova kaveri. Ja, ja, se on ollut monta vuotta, monta vuotta, tosi hyvä. Ja sitten Jacob DeGrom pelaa kans New Yorkissa, New York Metsissä, niin se pelasi alkukauden tosi huikeasti ja dominoi oikeastaan liigaa, että se on kans, kovaa heittävä kaveri on niitä kyllä paljon, paljon, paljon MLB:ssä semmoisia niin ketä on kattonut ja vähän miettinyt että et että, että miten noi on noin hyviä että joskus jos on tuolla tasolla niin se on niinku ultimate goal että mm. joskus on sillä tasolla että, että tota, on siellä on siellä huikeita kavereita siinä liikassa. Oletko saanut vastausta tuohon kysymykseen tai löytänyt mitään syytä sille, että miksi ne on niin hyviä? Mitkä, mitkä tekee niistä erottavia? No on. <laughs> kyllähän se on niin kuin tavallaan kaikki osa-alueet ja se kestävyys, että saattaa olla, että olet heittänyt yli 100 sata, sata syöttöä pelissä, ja sitten se vaikka 105 syöttö, niin vielä lähtee yli 100 mailia käistä. Niin, kun tämä, varmaan unohtuu, että siis käsiä väsyy joka kerta. Tai siis mä tiedän ainakin sen, että, että mitä nyt on tullut niin kuin, ö, niin, niin on paljon raskaampaa olla osumatta kuin mm. Kun, osua. Kyllä. Esimerkiksi jos niin kuin lyö säkkiä mm. tai jotain näin tai jotain muuta. Ei, mm. Toivottavasti ihmistä. Niin on paljon raskaampaa olla osumatta, kun joutuu itse tavallaan jarruttaa lihaksilla ja jänteillään sen oman niin kuin liikevoimansa. Kyllä. Niin, niin kuinka nopeasti väsyy, jos mä heittäisin täysin, mitä sä veikkaisit, että kuinka nopeasti mulla väsyisi käsi, niin kuin se, että mulla ei enää mene maksimiin Mikä on se niin kuin normaalin ihmisen, kyllä jos sata on, on niin kuin ammattilaisen mm, täydellä? No kyllä mä väitän, että... Jos täysillä rupeaa heittämään, niin se olisi varmaan kymmenen heittoa ja mm. sitten ei enää lähtisi yhtä kovaa. Vaikka sitten taas, sitten taas öö, se on ehkä help, helpompi sitten taas ammattilaiselta huomata se ero, koska jos se heittää sataa mailia ja mietitään, että normaali ihminen heittäisi vaikka 60 mailia, niin se 60 ja 59 mailin ero, se on tavallaan silleen... Öö, pienempi kuin se 199 ja 99 ero. Niin, Et siitä voi kuitenkin pudota niin paljon alaspäin. Mutta sitten, että oot heittänyt yli 100 heittoa ja sitten vielä saat sen tavallaan oman maksimisirti Ja saat vielä heitettyä sen sinne, minne haluat. Niin se on just käsittämätöntä niillä kavereilla ja huomaa, että ne on tehnyt paljon töitä se eteen. Et, Mutta miettii niitäkin, niin ne on yli kolmekymppisiä kavereita. Niin Ihan parhaat, parhaat syöttäjät tai 30 paikkeilla. Mm. Niin, niin se, se on, siinä se kyllä hienoa, että niin kuin baseballissa tai tavallaan antaa itsellekin mahdollisuus, että keski-ikä taitaa MLBssä olla 30 vuotta mm. pelaajilla. Et, et se, se on vähän eri kuin vaikka lätkässä, että sinne ei joka vuosi nouse näitä parikymppisiä kavereita pelaamaankaan. Niin just. Joo, kyllä. Ja niin se et, niin nuori on sitten ehkä loppujen lopuksi. Nei, ja se sun, niin, ja tämä sun neljän viiden vuoden juttu ei edes ole niin huono. Kyllä. E, joo, no, mutta hyvä. Tota, onko se muuten tuosta puheen lätkästä puheenjolle? koska siis se, siinä on yksi laji. Ja nyt meillä on itse asiassa yksi korispelaajakin, äh, meillä. Äh, tota, Lauri Markkanen pelaa tota NBAssa. <coughs> ja... Ja monta, monta, monta suomalaista pelaa NHL, se on pelannut sitten 70-luvun kai, milloin ensimmäinen pelaaja. En, joskus. en ihan varmaan. En mäkään. Joskus joku, olisiko, olisiko jopa Reijo Ruotsalainen, että joku tämmöinen varmaan aikoi Kyllä. sitten. Ennen mun aikoja, niin en muista. Äh, Mutta kuitenkin siis iso, pitkä äh, niin NHL-historia, jossa niin kuin tavallaan tämä portti on jo au, auennut ja tämä pipeline on valmis ja, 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 ja näin. Ja sähän on nyt niin kuin vähän sä nyt rakentamassa tätä samaa pipelinea, niin onko sinulla tullut, onko puhunut kellekään muulle, muun lajin, tota, esim. pelaajalle tai tota, jonkin tämmöiselle, joka on, on, jo, on jo, kokenut tämän rapakon toiselle puolelle siirtymisen? No en, en ole oikeastaan silleen niin isompaa keskustelua siitä käynyt, että on tota vähän keskustellut tietenkin, mutta en, en ole niin varsinaisesti silleen niin jutellut, että mitä se on ja Silleen, että tota, sehän tässä olisi tavoite, että saataisiin samanlainen polku tavallaan järkättyä tuohon baseballin puolelle. Mm. Että saataisiin akatemiat pystyä ja tämmöiset tänne, että tota, sitten pelaajia rupeaisi sinnekin siirtymään ja ei, ei jäisi tavallaan tämä oma yritys, niin ei jäisi viimeiseksi. Ja sun joukkoe äh, Sotkamosta, äh, Sotkamon Jymy, niin siellä on nyt aloitettu joku tämmöinen baseball jengi tai joku, jonkunnäköinen toiminta, eikö vaan? Joo, mä luin kyllä, kyllä tietääkseni niin sinne koitetaan saada harrasteliigaan porukkaa ilmeisesti kasaan. En ole, en ole, ihan varma nyt, en ole jutellut noin Sotkamon tyyppien kanssa sen enempää, mutta okay. ilmeisesti jonkunlaista harrastustoimintaa sinne ollaan aloittamassa. Koska sä oot varmaan kuitenkin jollain tavalla nähnyt tämän, tota, öö, Suomen junioritason tai, tai, tai näin, niin niin oisko Suomessa monta ihmistä, jolla on sekä rahkeet että kiinnostusta mm. jatkaa samanlaista uraa kuin sä? Tai... No ei, ei niitä kyllä, ei niitä paljon ole, mutta, mm. mutta se just, että jos se työ, työnteko tavallaan sen heittämisen eteen, kun se on tavallaan pesäpallossa vaan yksi ominaisuus, niin. niin siihen ei välttämättä keskitytä niin niin, niin kuin, ö, yksityiskohtaisesti kuin vaikka baseballissa, mutta jos se otettaisiin niin kuin yhdeksi ö, isoksi kehityskohteeksi, että pesäpalloilijoille rakennettaisiin parempia heittokäsiä, niin, niin, sitten kyllä, kyllä mä uskon, että niin kuin nopeastikin saataisiin niitä, niitä, lupaavia junioreita tulo, tuloksia paljon ylemmäksi, kunhan osattaisiin valmentaa oikein ja, saataisiin saatais niille tota oikeat eväät niin sanotusti siihen hommaan, niin, niin kyllä mä uskon, että niin kun, jos mietitään vaikka 5-10 vuotta eteenpäin, niin siihen olisi oikeinkin hyvä mahdollisuus, että sieltä tulemaa tulemaan kätisiä kavereita, ketkä on niin kun, tykkää sitä heittämisestä ja on perehtynyt siihen vähän ja saanut hyvää valmennusta, niin se olisi kaiken a ja o, että saataisiin sitten, sitten tätä hommaa eteenpäin. Mm. Koska kyllä, kyllä eikö Kyllä Suomalaiset on hyviä pesiksessä ainakin. Kyllä. Niin kuin pesiksen taso on kuitenkin, vaikka pesiksen taso oikein voi verrata mm. kovin moneen muuhun maahan, niin kuitenkin siis se on tosi urheilullista. On ja nimenomaan se on tosi fyysinen laji ja nopeita tilanteita tulee niin paljon ja suunnanmuutoksia ja räjähtävyyttä, kaikkea mahdollista. Niin kyllä se on ja kun miettii näitä ihan parhaita pesäpalloilijoita, ketä itsekin tunne hyvin, niin kyllä osalla kavereista on niin jäätävä fysiikka, että Muutaman kaverin voisi sanoa, että ihan varmasti jää niin kuin joka lajista, jos otetaan niin kuin kavereita vierelle, niin jää kaikissa testitulokseissa kakkoseksi. Joo. Ja siinäkin voi, eli siis niin potentiaali tavallaan löytyy, se on vaan että ei vielä treenata tarpeeksi samanlaisella tavalla. Niin, nimenomaan. Niin. Että, että tavallaan just kun sekin, että, että tota se heittäminen niin ei ole pelkästään voimalaji. Mm. Että et vähän eri kuin vaikka keihää heitto, kun se keihäs painaa niin paljon. Niin siihen tarvii äärettömän paljon voimaa, raakaa voimaa. Mm. Mutta sitten taas heittäminen, niin niitä just MLBssäkin on paljon niin kun erilaisia heittejä. Jotkut on isoja kavereita, ketellä on lihasta ihan älytön määrä, ja jotkut on sitten niin kun vähän hintelämpiä kavereita, ketkä niin kun silti heittää yhtä kovaa kuin ne lihaskimputtelijat. Niin, tavallaan. koska tekniikka on niin Kyllä. Joo, just, just, just. Tehäkö se nyt? katsotaan se, hei, samoin sanaksi näitä kameroita silleen, että me voidaan kokeilla heittotekniikkaa tämän <hämmö> aikana. Enköhän, mutta mitä vaan saada jostain. Vaikka tonne, vaikka tossa. Musta, mun pitää vetää pöytää. Joo, okei. Okay. Tehdään, heittotekniikkaa. Miksei? <hämmö> Okei, kaikki kuuntelijat, mä joudun vähän nojaa Eikä alaspäin, mä en tiedä tää. Tota, hei, mä oon täällä Konstantin Kurikan kanssa tota, kaksi lahjakasta pesisheittäjää tässä, nyt tulee demonstroimaan teille, että miten baseball heitto tehdään vai mitä? Joo, tehdään <laughs> No niin, eli tota, aloittaa? Tai siis okei, okay, mun käsitys siitä, että miten baseball heitto tehdään on siis jotenkin polven nosto ja sitten sen jälkeen mä en, Niin ihan eka kysymys, miksi nostetaan polvea? Tota... No siis sen takia se polvi nostetaan tavallaan, tai monellahan on oma tyylinsä siinä, että jos vaikka eteniä on, eteniä on ykkösellä, niin sitten tietysti niin tehdään tavallaan pienempi liike, että se ei pääse karkaamaan. Että tavallaan ruvetaan heti nojaamaan eteenpäin ja sitten heitetään. Okay. Mutta mut se on ehkä se siinä, että tavallaan tehdään se latausliike tänne ja sitten tästä lähdetään vielä jalka alas, Jalka alas tavallaan ah, niin tästä, sitten keskivartalo lähdetään tuomaan ja sitten kun ollaan täällä, niin pyritään olemaan niinku vielä lata latautuneena ja se jalka niinku liikkumatta tuossa maassa. Ja sulla on paino takaisva ajatas aika paljon. Niin Kyllä, joo. Ja sitten kun tullaan alas, niin sitten taas sitten räjähtää se homma tästä. Ja Lähtee se heittämään. Juuri niin. Okei. Okay. Eli siis, jos mä opettaisin nyrkkeily suoraan, niin mä sanoisin, että kaikki lähtee tavallaan jalasta ja lantiosta kääntymään Kyllä. tälleen. Että niin tästä lähtee tämmöinen. Niin eikö se ole sama, sama vähän heitossakin? Juuri näin. Get. Että, että se, se tavallaan keskivartalo ja jalkojen osuus on tosi iso siinä. Että tavallaan se takajalka, niin siellä on se paino. Ja sitten kun lähdetään lataamaan sitä, niin se takajalka ponnistaa sieltä ja tuo sen muun eteen sitten täällä kun ollaan, niin pidetään se lataus ja sitten päästetään se irti ja Piuu. kaikki okay. voima sinne tavallaan kätsäriräpylää kohti. Ja onko käsi vähän niin kuin, miten pitäisi ajatella kättä tässä vaiheessa? Onko se rennosti tai onko se, tota, se, vähän semmoinen heijari? Sekin on löysä. jokaisella, jokaisella niinku oma tyylinsä, mutta pyrkisi niin tuomaan sen täältä näin niinku, ensin osoittamaan vähän palloa alaspäin ja sitten just mahdollisimman pitkällä liikeradalla, niin lähtee kovempaa ja sitten täältä tuossa ja tosta sitten. Just niin. Kat katsotaanko mun tekniikkaa? Joo, okei. Okay. vaan. Eli tota, mennään mäkin, menen tälleen joo. päin. Eli, tota, eli, eli, pallo kädessä, sit mä lataan jotenkin tälleen. Ja lantiota pitää vähän kääntää taakse. Vähän tälleen lataa, päin. Joo. Niin, että se, et se, kääntyminen on ihan joo, ja sitten, joo, sitten, sinne jalka vaan eteen. Ja... Onko muuten lähtöasento hyvä? No se tavallaan, kun Saat sen merki sieltä, niin se on vähän, että miten sä otat sen tähän, kun tehdään se syöttöasento, että missä tuntuu rennolta, niin se pitää olla. Ja okay. mistä on hyvä niin lähteä sitten lataamaan. Että Just ei niin. tarvi... Mut sulla on, sulla on tota rintamasuuntaan päin sun jalka. Joo, niin sivulle, sivulle, sivulle. rintamasuunta. Ja tuolla on niin se, mihin heitetään, niin tavallaan semmoinen asento, että sä voit siitä niin ilman ylimääräisiä tämmöisiä hei heilautuksia, mm. niin ottaa vaan sen tänne näin ja sitten lähteä tekemään sitä suoritusta. Nice. Okei, okay. mä kokeilen vielä kerran. Katsotaan, meneekö tässä hyvin. Eli, eli kääntö. Ja sitten. Ja sitten. Kyllä. Tonne ja sitten. Kyllä. Ja noin. Kyllä, ainakin hidastettuna näyttää. Heti tuli pari mailia lisää siihen. Nice. Sitä alussa puhuttiin siihen tulossa. Kyllä, joo. Eli tässä tuota kaksi lahjakasta baseball-pelaajaa näyttää teille, demonstroi just, että miten baseballissa heitetään palloa. Okei, okay. me ollaan takas täällä. Öö, kiitos, että sä opitit heittoa tekniikkaa. Toivottavasti joku katsojakin oppi jotain. Mikä on nyt sun seuraava tämmönen, tota, mitkä on sun seuraavat kuviot? Öö, marraskuussa lähden tota, tosiaan sinne Espanjaan, Espanjaan, pelaamaan talvisarjaa tonne, tonne, tonne öö, mm. lähden pelaamaan ja siellä tota, ta, talvisarja ja sitten jos hyvin menee, niin myös kesäksi sinne todennäköisesti jään sitten pelaamaan, että se on niin seuraava askel tässä. tässä. että hyvä, että sai talvisarjan paikan tuolta Espanjasta, että pääsee talvellakin pelaamaan, koska mulla ei paljon ole pelejä alla, niin mitä enemmän saa pelejä alla, niin sen parempi. Mikä, onks, Espanjassa on sekin kova liiga tällä Euroopan standardilla? kyllä, ky, mitä on näiden Suomen kavereiden kanssa jutellut, ketkä tietää, niin sanoo, että ko kova sarja on kyllä kyseessä, että saa oikein kunnon haasteen heti alkuun tähän, tähän juttuun, niin hyvä. se on hyvä asia. Jep. Se on muuten jännä toi kans, että et, et tämä jakso on pistetty vaan miettimään sitä, että miksi niin baseball ei ole isompi Suomessa, koska täällä on pesapallo, mutta mm. varmaan se on sitten ollut, koska se on korvannut se jollain tavalla. Tai siis, se on varoittanut tilan, mikä siis on tietenkin hieno asia, pesis mm. on hieno laji, mutta, tota, mutta nehän ei pois sulle toisiaan. voisiko Suomessakin olla kova baseball-liiga jossain vaiheessa ehkä tulevaisuudessa, jos se lähtee nyt? Kyllä. kyllä, kyllä, mä uskon, että voi, voisi olla, että tota, Varmaan, varmaan menee kuitenkin silleen, että täältä sitten lähdetään varhaisessa aikaa, ai, tai niin kuin varhaiseen aikaan johonkin muualle, mutta toivottavasti jonain päivänä olisi täälläkin semmoinen liiga, mihin tulisi muualta nuoria, nuoria pelaajia muualta ulkomailta ja niille voitaisiin tarjota niin kuin hyvää, hyvää valmennusta ja hyv hyvää liiga kehittyä ja pelata, niin se olisi kyllä tosi siisti juttu mun mielestä. Hmm. Joo, kyllä. Onko sulla mitään tota, joukkoa, että sä haluaisit pelata mlb tänään? Tai onko tää semmoista, että ei voi sanoa etukäteen? No, kyllä se varmaan se New York Yankees olisi sellainen, että on se kuitenkin, taitaa olla maailman toisiksi ö, isoin urheiluseura, jos mie, arvolta mietitään, niin on se aika käsittämättömän siistiä niin New Yorkissa pelata, so, pelata yks? baseballia ammatiksi. Se olisi kyllä huhu. Tuota, siis, ja siis se logo vaan, siis ylipäätään se kaikki mielikuvat, mitkä tulee meille mieleen jänkisistä. varmaan <laughs> yksi legendaarisimmista urheilulogoista koskaan. Kyllä. Ka kaikilla on ollut jänkisen lippis ainakin mun ikä- niin, kielänä, se on siis, kyllä. joo joo, voisinko, mi Missä ne pelaa nykyään? Se on se Yankee Stadium niin. edelleen. Et, et, onko se, se on mun mielestä jo joskus, en... En kyllä muista, milloin se on rakennettu. Niin joskus... Iso Bronxissa jossain. Joo, joo, joo. kyllä. Et, et se, on, se on tosi vanha, vanha stadioni, mutta siis totta kai kunnostettu ja päivitetty viimeisen päälle. Niin se, on, se on jollain tavalla kyllä legendaarinenkin paikka, että et siellä, on, siellä on aika pitkään pelattu baseballia ja mestaruksia juhlittu. Niin se on kyllä vähän niin kuin Suomesta, jos miettii, niin vähän sama kuin sotkama Jymy. Mm. Että et tavallaan sot, Sotkamo on Suomen New York Yankees. Niin, ja New York Yankees niin. on Amerikan Sotkamo Jymy. Niin, niin. nimenomaan juuri <laughs> Just näin. <laughs> uh, mitä tota, on, seurannut yhtään tätä, ootko perehtynyt yhtään tämmöiseen, uh, mä en tiedä kuinka iso osa baseball oli sun nuoruutta, siis kuinka paljon sä seurasit baseball-pelaajia ja näin, mutta siis ootko sä päässyt ihan niinku katsomaan, että minkälainen semmoinen, minkälaista amerikkalainen baseball-kulttuuri on, että kuinka paljon ihmiset fanittaa sitä siellä ja minkälaista pelipäivät on. Ja... En, en, ole päässyt niin kuin, en ole paikan päällä päässyt tutustumaan ja en, en, lapsuudessa hirveästi baseballia seurannut, että se oli enemmän pesistä. Mm. Et nyt muutaman vuoden aikana on perehtynyt enemmän tuohon baseballiin, mutta kyllä siihen niin kuin tavallaan ö, rytmiin rytmi on päässyt aika hyvin kiinni, kun noin esim. vlogeja tekee vlogeja tekee tuonne YouTube-osapelaajista, niin niistä on päässyt aika hyvin käsiksi siihen, että mitä se on se arki siellä ja miten ne treenaa ja minkälaiset mestat siellä on, niin kyllä se, kyllä se vaikuttaa aika niin semmoiselta elämältä, mitä itsekin haluaisi joskus elää tavallaan. Se on kyllä ammattimaista hommaa se, se homma siellä, että just että siellä hallilla on kaikki mitä tarvii. Niin kuin ja, ja aamulla kun me treenaamaan, niin siellä on huoltajat pistänyt kamppeet valmiiksi viikattuna omalle paikalle. Ja, sitten kun lähet, niin jätät kampeet sinne tota, pyykkitupaan, niin ne pesee ja aamulla on taas valmiina. Niin, niin, se on tavallaan semmoinen, itselle olisi tosi iso juttu, että saisi sille olla ammattilainen, ettei tarvitsisi muuhun keskittyä kuin siihen itse ammattiin eli niin vähän ironista silleen, että nyt ei, ei, ei todellakaan ironista, vaan siis jollain tavalla vaan, ehkä siinä on jotain ironiaa, siis että mitä paremmaksi sä tuut, sitä paremmaksi kaikki edellytykset sulle Kyllä. tulee Näin se. paremmaksi. Niin on tota, öö, se on, ja se on, onko se siis niin kuin, se on kovaa, kovaa niin kuin ammattiurheilija elämää se MLB. Onhan se. Pelaaminen. Onhan se silleen, onhan se silleen kovaa, mutta mutta kaikki, ketkä siellä taas sitten pelaa, niin totta kai ne nauttii siitä ja se niin. on elämän tapa niille, että itse en ainakaan ikinä, ikinä on urheilussa silleen, kun on mennyt, mennyt ö, tavallaan työpaikalle, eli niin kuin pesiksessäkin, kun on mennyt kentälle ja tehnyt ne ö, harjoitteet tavallaan, mitä on ollut, niin totta kai välillä se on niin kuin, ottanut päähän ja tälleen, mutta kyllä se aina kuitenkin loppujen lopuksi, niin sitä on tehnyt niin kuin, hyvällä fiiliksellä ja kun se on ollut intohimo, niin ei sitä ole tavallaan silleen, se on, äh, tavallaan voi sanoa, että jos sinne pääsee, niin on tosi etuoikeutettu mm. tilanne, mm. Että, tota, vaikka se välillä, välillä, ottaa päähän, niin se on kuitenkin päällimmäisin piirtein niin, niin siistiä hommaa, että siitä pitää nauttia kyllä kaikki, kaikki voimi. Samoistun tämän podihomman tekemisen mm. Kans. aina kyllä. kun tänne tulee, niin vaikka ottaisi päähän jostain muustakin syystä, tai ei vaan jotenkin tänään ei vaan lähtisi, niin, niin. on kyllä aina muistaa. Se ja se, se, yeah. sehän on joka ammatissa varmasti, että en usko, että on yhtään sellaista ammattia, että joka päivä on se hyvä päivä. Niin. Et välillä niitä huonoja päiviä tulee ja, ja tota, niistä vaan pitää päästä eteenpäin ja sitten seuraavana päivänä olla paremmalla fiiliksellä. Kyllä. Ja joskus sinne pääseminen, minne haluaa, niin vaatii uhrauksia. Kyllä. otka saattaa tutu siinä hetkessä? Ei niin miellyttäviltä. Mm, kyllä. Kiitos Konstantin, että tulit vieraaksi. Kiitos paljon. Tämä on ollut tosi hyvä jakso. Kiitti paljon. Kiitos. Ja tota, onnea sun matkaan, onnea treeneihin, onnea Espanjaan ja siis Champion. Kiitos, kiitos. Joo. hyvää, hyvää tota podcasti jaksojen äänittelyä teille. Ja kiitos. Jatkakaa samaan malliin. Kiitti. Ja kiitos kaikille katsojille ja kuuntelijoille kanssa. Muistakaa tilata, muistakaa seurata, muistakaa tulla kommentoimaan, jos te tykkäsit, jos te ette, ette, tykännyt, saa sanoa mitä tahansa. Me ollaan tosi vastaanottavaisia, mutta ehkä ilkeitä, jos te olette meille. Tota, et, ja muistakaa, ensi jakso tulee taas ensi viikolla. Nähdään. Bye bye.